Mercedes-Benz, persille lents. Huumormiehiä. Unettomia öitä ja noita mersut on paskana ja huomenta. Mersupyörä. Pakkasta on semmoset 30,5 taas näitten mittari. Anna noin puoli tuntia pyöriä ja oli mulla tämä lämmössäkin. Kyllä. Tästä mersua sen verran hellitellä kuitenkin. Johto onko saatana harjaterästä. Ai se ajatellaan, että kun työmuota kohi. Kylmä on. Asia on sulla. Kohta se on jäässä, kun pyydästä. Ai, tehdään on lämmin kun saatana saanas. Ei yhtään huono. Jäävytetään se nyt tuolla. Ottapa vähän tuosta ruopustepoista, kuten näköö kentästä. Missäs mulla ruoppa? Näin se reisä on lattia. Se on nyt palaa. Tää tuota pakka. Se on joskus pakkanen, joskus ei. Tuonne jää tuonne. Ai. Eihän tuo vielä kylmä, kun avoo käsin kärsiä. Joo, Mersun mittari näkyy näyttävän 28 astetta. Osa ei ole lohkolämmit, niin sen verran tuossa lämmittänä. 30 näytti, pikkusen yli, 30 ja puoliko se oli tuossa. Sisällä mittari, tai ulkona tuo. Tai sisällä oleva ulkolämpömittari. Sisällä oli, mitä sillä oli? 22 astetta näytti, että ei sillä paleiluta. Uunia on lämmitetty ja tänään pitää takka lämmittää. Takkoa ei ole tullut lämmitettyä tälle talveen vielä ollenkaan. Otin jo illalla puut valmiiksi, niin suopi suhaatte takan niin lämpimäksi. Vähän enemmän sitä tiilimassoa lämpimämmässä, niin onhan se mukavampi sitten. Ja pumppu hyrskyttää siellä ihan täävelle ja kyllä se näkyy semmoista 30 asteesta puhaltava vaikka on 30 pakkastakin. Että ihme hyvä tuo halapa Panasonickin ollut. Onhan se vuosikaasia jo ollut. Ei mitään vikkoa siinä. Joo, mutta pitää lähteä koettamaan, että pääseekö sitä töihin vai lentääkö tästä akselistot ja Lagersonit ja kaikki muut. No kusin juttuja ei ole, niin ne ei jää. Jos ei oma pissivehe jää tuossa matkalla, mutta sulatellaan sitä sitten. Joo, ja mukava kuutamo on. Ei tarvii ulkovalojakaan vielä perhana, niin tuossa sijaisetään 12 senttiä ainakin. Vaan on tänään on kallista pörssisähköä, ei mahan mitään. On kallista, 50-60 senttiä. No se on semmoista. Valinnat on tehty. Turha rypistellä, kun on paska housussa. Mutta nyt kaupunkiin ja töihin ennen kuin myöhästyttää. Kylmä on. -30 näyttää tässä pohjukassa mittari. No huomenta. Mikä se tulla lerpottaa. Sehän on perhana jo lauantai-yö. Joku voi tunnistaa, että ei Mersun moottori ja oo tuo etskussa teillä istuskella. Videota aloittelin maanantaina kuvaamaan, mutta
kummallinen pätkä tässä on tullut, että ei ole tullut kuvattua. Ei oo joutunut. Töitä tehdä, niin se on sitten tuossa illalla pilikopimmeitä. Mutta viikonloppu niin kuvataan vähän. Ja viikon aikahan on paljon tapahtunut kaikenlaisia juonenkiänteitä. On ollut yöjuoksuja ja unettomia öitä ja muita mersut on paskana ja kaikkea semmoista mitä kuuluu meikäläisen elämään. No minäpä kerron niistä lisää tuossa kunhan päivä valaakin ja joottaa tässä jotain tekemään. Nyt pitää töissä lähteä käymään. Ja. Mikrofoni on muuten Mersussa tuolla kaupungissa. Pitää se ottaa mukaan kanssa. Saa äänestää jotain selvää. Puhelinkuvaukset on nyt tuossa tapetilla. Tämä on helppo, kun puhelin on aina taskussa. Mä nyt Toyota kohti kaupunkia ja minä käyn vähän töitä tekemässä. Ja katsellaan sitten tuossa päiväsellään tai huomenissa tai joskus jolloin. Joo, taitaanpas nyt puita kuitenkin. Moottorisahaatti oottelee siinä, että pääsin sieltä töihin. Ei ole nyt vielä innostuttu siitä. Ja on sitä puuta muuten palana tänään talvena ihan mukavasti. Siinä ei ole ennen kuin yksi täyspino ja vaijoo puolikas. Saanapuita on pikkunökkönen. Kuinka kauan näillä pärjättää, niin en tiedä. Joo, eihän tuolla pakkasta ole ennen kuin 10 astetta. Ihan huippu mukava. Valtaittain puita ja lämmitettä, niin ei tarvii pumpulla pelkästään lämmittää. Ei nyt sähkö ole huippuhinnossa, vaan ei se kyllä halapookaan ole vielä. Tää on sähkömän. Tai se enempää on mennyt varmaan kuin normaalisti, mutta kalliimpa tähän tuo on. Se on semmoista. Mä en nyt jaaritella siitä se enempää. Joo, tunnin tuli. Tuossa kohta, ei vielä vaan kohta. Ehkä en tiedä. Puutilanne ruppaa olemaan vähän. Ja kyllä niillä talavi pärjättää ehkä. Pitäisi olla puun tekko, kun innostus. Tässä melkein talavilommoa ottaa viikkoja. Panoste sillä aikaa. Tai silloin puuhomma. Vaan katsotaan sitä sitten joskus. Lunta ei olisi riesana nyt hirveästi metässä, niin se olisi ihan mukavaa. Katsotaan. Joo. Tämä meillä on ollut pajalla nyt jonkun päivän, melkein viikon. Ja mä mennään vielä uudestaan. Minäpä kerron tuossa vielä video-aikaa, että mitä meillä siinä on. Joo. Kato. Punainen merisuki omata. Joo, no siitähän ne molemmat lähti tuossa hurruttelemaan. Mersut pelloo kuitenkin. On komia keli. Ai. 10 astetta pakkasta. Tosi mukavata. Ruvetaanpas huostelemaan merissuista. Olisiko täällä hetki aikaa puhua merissuista? Joo, onko täällä hetki aikaa puhua Mercedes-Benz-autoista? Mikäs aksentti tuolla? En tiedä. Niin, merirresu-ongelmia. Tuota. Siellä on varmaan jo moni riistäjä. Minähän sanoin, paskoja on uudet merisut. Ootelleet milloinko ne kilahtaa.
Enkä minä perhana vaan tuossa muonantaa uomulta se Vilimin pätkä, niin enkä minä siinä vähän hupatellut, että ei ole 203 kusivehkeitä, niin eivät vähän jäävynne ainakaan. Ois pitänyt puuta koputtaa varmaan. Mihinkä tämä tarina johtaa, sen kuulette kohta. Ois pitänyt makkaraa ottaa ja rillata. Ois ryynikkeitä ollut, mutta enpä muistele. No, niin niihin merisuihin. Ei nyt horista se enempää paskaa. Mikrofoni on muuten tuolla. Niin olisiko tuossa hyvästi? Voitaisikö tää vähän jätellä? Voi pitää vaikka näin tässä. En kehty. Kato, kustikissa tuossa. Mihinkö minä saisin vaan näpäkästi okkeen roikkuun. Roikkuu vähän niinku... En minä sua tätä. Amatöörimäistä puuhastelua. Olisiko se nyt siinä? No se on siinä. Älä kusti kova kamerat. Älä kova kamerat. Joo, eli hyppää tämä tarina nyt sinne muonantaihin takaisin. Muonantai-iltana menin makkoomaan. Ihan hyvissä ajoin, niin kuin on tapana mennä. Varmaan 8-9 kantturoilla varmaan. No ja, siinä hyvät unet mänössä ja sitten havahui, että poika herättelee, että ala nousta ylös, että äiti soittaa, että vastoo äitille puhelimeen. No, että mitä ihmettä, paljonko on kello, mitä äitillä tapahtuu. Ja, no minähän vastoon puhelin. Emäntä kysyy, että katoitko sinä niitä kuvia, mitä hän laittoi. No, että en minä ole katsonut kuvia, minä olen makkoomassa tiellä ihan täyttä häkketä, en minä ole kuvia katsellut. Ja mullahan on semmoinen tapa, että minä, yleensä on päivällä iänettömällä puhelin, mutta yöllä varsin niin se on iänettömällä. Pitäisi varmaan äänet pitää vielä. Niin. No emäntä siinä selittämään, että no semmonen homma käy, että hän töistä on lähdössä ja Aato roikassa ja. Aato roikassa ja hän Aatolle, että hän lähtee kotiin ajamaan jumalaton savu veli alta noussa. Tai oletti, että se on savu, että pallaako se Aato ja. No piuha ottana irti sitten ja. No se on nyt selvinnyt sitten konepelti Aaki, että jotain punaista lillettiä ympäri konehuonetta. No minä siinä sitten niitä kuvia samalla kahtelin, niitä perkele jäähytysnesteethän se on ampunaa helvettiin. Kello on tosiaan 11:30 kieppeillä se yötähän se meikäläiselle on ihan tääsille, mutta emältä ollut vasta toista niinku poispäin lähdössä. Minä että no ei sillä ainakaan aio varmasti pysty, että onhan kasko Aatossa. Ei kun soittamaan hinuria ja sitä mukkoo sitten miettimään, että mitäs sitten. Minä jatkan unia, että koetahan pärjäällä sen Mersun rottelos kanssa. Ja ehkä siinä vähän suottoi. No ei minä varmasti iliikkeyksissä, mutta uinin päässä ehkä vähän hihitelläkin asialle. Oletko työkaverinsa kysynytkin, että kuuluukohan oikein vai naarako se sulle sillä puhelimessa? No suottoi olla vähän, että vanhat merisut on merisuja. Vai en minä pahalla. Huumormiehiä. Niin että minä jatkan unia tässä ja. No hinuri oli suona. Se on ollut sinä yönä paljon hinnaaksi ja lähempänä 30 oli pakkana ja hinuri oli tullut jostain ja jättänyt jonkun Aaton poikkeen ja sitten meidän Aato tuolta tai emännän Aatohan se on ja hinurin kyytiin ja no hinnaa tuonne Pärnäsen korjaamolla. Ei ole maksettu mainos missään nimessä. Mutta siellähän on noita huoltana, jos on tarvinnut huoltoa. Tai jopa korjatakin, niin kuin nytten käy. Mutta se ei ollut kusivehkeet jäässä. Jäähtyisneste tosiaan pellolla.
Minähän epäilin, kun siinä on se letkulämmitin, mikä siihen laitettiin silloin, tai laittoivat silloin, kun ostettiin se auto, että se on ampunut sen helvettiin ja letkut on irti ja sillä selvä. No eipä se niin ollutkaan. Joo, tosiaan minä sen sitten jatkoin unia ja sen mitä pystyin nyt jatkamaan. Sitten se oli joskus 2 kantturoilla se ehkä oli, niin emäntä soittelee, että no nyt on Aato ollaan lähellä tuolla jo kaupunkia, että tulee hänet hakemaan sieltä. Olisi toki taksillakin päässyt, mutta minä tulen hakemaan. Mutta siinä mä se yö ajellessa. On se mukava, että on näitä yhteisiä harrastuksia emännänkin kanssa, että merissuille tulla yökaavet ajellaan, kun ne leipoo kiinni. Ja minä vaan 203 tuli hakemaan, että keleppoako se kunnon merissun kyyti. Niin vähäksi jäi unet sinä yönä. Ihme, että heräsin sitten siihen uuteen soittoon, että tulee nyt hakemaan. No joo, eipä siinä. Merisu oli siellä ja sehän oli muonantaja, että tiistaina varmaan, jos pääsisivät jopa tutkimaan. Kävin niin aamulla siinä ja puhuin oli, että heti ottavat, kun kerkiävät, niin ruppevat tutkimaan, että mikä sitä vaipuu. No sieltähän oli soitelletti sitten sama iltapäivän aika, se muistaakseni oli. Että vika on löytynyt. No ei sen isompi vika kuin yläväsletku oli paskasman. Sieltä oli ampunut nesteet sitten helvettiin. Tai ei nyt kokonaan toki ollut tyhjentänä, mutta siltähän se nyt näyttää, kun Aato on lämpärissä ja väittää on ympäri konehuonetta ja. Että yläväsletku on paskana, että se on vaihtoa. Ainut, että ei Suomesta yhtä letkua löydy. Hieno. Mercedes-Benz, persille lentsi. Että Saksasta tullaan osa lentorahtina tullaan, että tuurilla on perjantaina, että katsotaan saataisiko perjantaina Aato kuntoon. No perjantaihan oli jo iltapäivällä siinä ja taas 4 maassa viestiä tuli, että no nytpä Aatonne on valmista, tulkee hakemaan. Me hirmu vaiheella täältä lähdettiin ajelemaan ja Aato on hakemaan, kun kohta mennään liike kiinni. Just siihen kerettiin. Ja, no sieltähän heti, että no Aato on nyt kunnossa, mutta keskustellaan vähän Mercedes-Benz-asioista. Että no mikä nyt? Voi perkele. Kauhukuvat vilikkuu jo silmissä, että mitä nyt? No sen letkun vaihtaneet. Syylärithän on nykyään mitään kuttaperkkoon oliekään. Jotain kierrätysmuovin paskoa ne on. Niin. Yläväsletkun lähtö tuntui olleen ihan semmonen hapero. Ihan palasiksi haperoittu. Niin kuin tiedätte, minkälaista paskamuovi menee vanhuutta ja lämmössä. No ei tuo vanhaakaan ole, mutta tuommoisessa näkyy menee. Että suositellaan kovasti, että syyläri pitäisi vaihtua. Eli jäähytin. No minä jo, että voi helvetti, sehän maksaa varmaan miljoonia ja tuhansia miljoonia vähintään ja kaikkea mahdollista. Ja no siinä hintoa ehtimään sitten, että katsotaan nyt, että miltä se kuulostaa. No eihän se ollut kuin 200-300 kieppeillä se jäähytin siihen, että otetaan nyt se jäähytin ja vaihdetaan ja ensi viikolla mennään jäähyttimen vaihtoon. Mutta semmoinen tarina oli tässä yksi yö myöhällä. Eli yöjalassa tuli oltua vähän ja harvemmin sitä tullaan nykyaikaan tulla emännän kanssa ajeltua yöllä kaupungilla Aatolla kaksistaan ihan, että nuoruudessa ehkä enemmän. Mutta nyt sattui tämmönen tappas tuossa siis. Ja tosiaan kun emäntä silloin soitti, että katoitko niitä kuvia, niin minä että ei, mitähän nyt on tuossa tapahtunut. Yleensä kun kuvia lähettelee mulle, niin kyllähän niissä yleensä ojottiin katastrofiainekset ilmoilla, että yleensä ne on niitä Mersun kuvia ja että nyt hajosi tämmönen ja mitä tehdään nyt kun pallaa tämmöisiä punaisia valoja ja kaikkea. Niin vähän jo oli niinku varraatuna siinä, että mitäs nyt. Mutta ei tämän pahempi kuitenkaan, että no mä näin sinne joku 100
Taas vain on 100 se letku olla ja pari tuntia siihen töitä ja. Sataset vilahteli. Tuli mieleen tuosta, Mersulla ajuuhan on vähän niinku pörssisähkö, että milloinkaan ei tiedä paljonko se maksaa. Tai tulloo maksamaan. Perkele. Niin se on. Toki vähän huonoa saamahan tämä nyt sattuu, kun ollut tuo sähkö vähän kallista, niin vähän isompia sähkölaskuja tullut, niin, tai tuli tuossa. Niin. Ja ensimmäistä kertaa, niin kuin, mitä minä nyt muistan, että itse energiaosuus oli sähköosuus isompi, mitä tuo siirto-osuus, kun sitähän aina narista, että miten se voi siirto olla kalliimpaa, mutta nyt toisinpäin, niin ei minun tarvitse siitä narista ainakaan, että miten se voi siirto maksaa. No nyt maksaa sähkökin kyllä. Se on semmoista seuramatkoilla perkele. Joo, no eipä siinä, semmonen Mersu juttu oli. Eli ei tuo nyt pahaa ollut. Mutta vähän, että kun ihmetitte, kun Aato on vuosi mallia 2019 ja syylärit jo hapaeroittuu, että muut Mersut hapaeroittuu, pellit hapaeroittuu, äkkiä uudemmasta sitten hapaeroituu on syylärit helvettiin. No semmoista se on. Ihan huumorilla kyllä väjiin tämä homman niin, että tiskintakannat, joka rahat vei sitten minulta, niin naaratteli vähän, kun mä sitten tuumasin, että no minä maksan tämän lyystin, että minä sponsoroin emännän Mersu-harrastusta, että pitää nyt joku sponsorkohe olla mullakin. Ja voi saa huonompiakin harrastuksia olla kuin Mersuilla ajuja. Mersuilu. On se sentään Mersu. Joo, hyviä aatoja. Mutta aina on sanonut, että niin kauan on hyvin mennyt tuo Mersu-homma, kun ei tonneja ruppe niin remonttiin menemään, niin eipä mennyt vieläkään. Ei. Eikä mä yhteensäkään, ei mä tonne. No se on semmoista. Minkäpä sille tiet, kun aatot ei kestä. On kyllä omituista. Onpahan tullut hyvä. Ja sinänsähän tässä on hyvä juttu, että se aato ei leipona tuonne tielle minnekään. Tässä oksentana nyt siellä ne nesteensä pellolla ja tien päällä sitten ootto monta tuntia hinuria, että 30 astetta pakkasta, niin oishan se ollut ikävä. Että hyvä, että saatu työpaikan pihassa, niin sai hinuria sisällä ootella. Semmoista se on meillä Mersu-piireissä tämä elämä. Kuinkas teille? Onko autot toiminut ja ootteko ennen kaikkea tarainut? On ollut kylmä. Pitkästä aikaa oli eilinen semmoinen päivä, että ei tullut lämmitettyä uunia ollenkaan. No nyt on niitä toki lämpiämässä, mutta yksi välipäivä kerran. Ja ei sähköä nyt hirveästi ole mennyt. Vuorokaskulutus on pyörinä sillä 30-40 kilowatin kantturoilla, että ei nyt se enempää kuin ennenkään. Puuta kun työntää päissään, niin siitähän sitä lämpöä tulee. Ja pumppuu jonkunlaisilla asetuksilla, että se levittää sitä lämpöä vielä. Niin ei tarvinnut vielä pattereita eikä muita kiänellä sen kummosemmin vielä. Että väliin ovi ja auki, niin ilma kyllä kierrättää ja lämpö kierrättää. Että sillä sitä pärjää. Ja ollaanhan tässä jo helmikuun kohta lähellään puoliväliä, että kyllä se kevät on jo aika lähellä. Pakko ajatella sillä lailla. Mutta uskon, että lunta vielä suohaa. Varmasti suohaan puoli metriä jossain vaiheessa.
Mutta sillekään ei maheta mitään. Joo, eiku vaan mukavaa viikonloppua. Ja osta sinäkin mersu, jos haluat, että jännitystä on elämässä. On jänne, on jänne. Mitä tänään mersujen kanssa? No ei. Joo, minäpä lähden nyt uunia lämmittämään. Ja nyt on monena kertana, kun on lämmittänyt uunia, mulla on ollut ryynimakkaroita tuolla jääkuopissa. Mä oon tikunnokassa paistana aina sitten pari rilli kuin ryynimakkarata siinä hiiloksella sitten, niin ai. Elämäntapa remontti tai vatsalla kun pienennys, niin on vähän ehkä takapakkia ottanut, mutta karkkilakko on kyllä pitänyt. En ole syönyt varmaan kuin 1 tai 2 karkkia. Tai 3 tai 4, vaan en se enempää. Mutta pitäisi syödä muutakin kuin ryynimakkara. No niin, aiku hää.